Elisabeth, kauniista laulusta. Sinä olet aloittanut laulamisen jo 3-vuotiaana. Onko laulu sinulle mieluisin harrastus? Joo, se on mulle tosi tärkeä harrastus. No niin. Miten sitten olet kertonut vielä jotain muutakin harrastavasi? Mitähän muuta? Uimista, tanssia ja kohta alan soittaa pianoa. No niin, eli monelta kantilta tutustut musiikkiin, se on hienoa. Joo. Kysynpä sinultakin, että haaveiletko sinäkin laulajan urasta? Kyllä. No niin, kiitos sinulle ja aplodit vielä.